Miten te onnistuitte sitten valtaamaan Salon seudun Sanomat? Ja mitä helvettiä tarkoittaa valtaaminen? Miksi kaikkea lukee? Mitä tarkoittaa vallata yhtiö? Sä saat niin kuin määräysvallan siitä. Eli se on niin kuin, eli se oli sellainen, että kun siellä oli se ensin sun piti, kun siellä oli siis lehti oli perustettu sellainen, että siinä oli Turun Sanomat oli lähettänyt jotain kirjapainajia aikanaan Saloon, jotka ei laittanut pystyyn tämän, ja ne sai niin kuin, niillä oli valtavasti niitä osakkeita, niillä oli niin kuin yli 20% yhdelläkin perheellä, mutta ne oli niin kuin siirretty syrjään siitä niin kuin kaikesta sen yhtiön toiminnasta tai määräysvallan käytöstä, ja siinä oli sitten osuuskauppaväki, että paikallinen osuuskaupan johtaja, osuuspankin johtaja ja ketä olikaan, niin ne muodosti sen yhtiön hallituksen, ja niin kuin vähän käytti sitä firmaa niin kuin omanaan. Ja aina kun tuli myytäväksi jotain osakkeita, ne osti ne itselleen. Sanotaan nyt työlukuna, että ne maksoi niistä aina 100. Kukaan ei tiedä, että mistä näistä saa rahaa. Niillä ei ole niin kuin markkina. Niin sitten nämä vaan tänne näin, tämä maksaa huntin kappale. Okei, niin se muodostui se hinta siihen, että se oli vähän se, että mitä nämä pomot päätti niistä maksaa. Ja kun mä menin katsoa sinne, niin sitten lukee sitten paperiin. Mä totesin, että tämä on ainakin tonni. Voi olla enemmän. Eli se oli niin kuin tosi aliarvostettu. Niin, todella aliarvostettu. Ja sitten, mutta jotta sä pääset niin kuin tekemään sitä kauppaa, niin siinä oli esteenä, että sä pääset sinne, merkitään osakerekisteriin. Siellä oli kaikki maailman niin kuin esteet rakennettu yhtiöjärjestykseen, että siinä ei pääse niin kuin muuta kuin sulla piti olla hallituksen niin kuin hyväksyntä, että sä pääset osakkeenomistajaksi. Mutta sitten mä löysin sieltä semmoisen jutun, että siellä ei ollut ainoa, niin kuin, mitä sillä ei ollut estetty, oli se, että sä niin kuin lahjan kautta saat osakkeen. Niin sitten mun opiskelukaverilla oli näitä Saloseudun sanomalehden osakkeita ja se sitten me sovittiin, että se niin lahjoittaa yhden osakkeen tämmöisen mun isän täysin niin kuin tyhjälle, toimimattomalle yhtiölle, joka on niin kuin Agrotuote Oy. Se oli siis se nolla. Se on joskus tehnyt niin kuin vientituotikauppaa, mutta nyt sillä ei ollut mitään. Ja sitten se lahjoitti sen yhden osakkeen ja me vietiin rekisteröitäväksi. Sitten oltiin hiljaa ja katsotaan, mitä tapahtuu. Ja ne rekisteröi sen. Niin silloin me päästiin sinne osakkeenomistajaksi ja osakerekisteriin, jolloin sitten me voitiin ruveta hankkimaan niitä osakkeita. No mutta kun ei ollut rahaa. Mä olin pankissa töissä ja mulla oli pieni palkka. No juristipalkka se oli varmaan 6 tonnia markkoja. Niin sitten piti keksiä jotain muuta, jolloin sitten me kirjoitin tämmöisen optiosopimuksen. Eli me tarjottiin niille kirjanpainajille, jotka aikanaan perustat, laittanut koko lehden pystyyn, että te saatte näistä osakkeet näin paljon, eli tosi paljon enemmän, mitä oli sitten sovittu, tai mitä ne saisi sieltä, tai se 100 ylittävä summa. Ja että meillä on oikeus ostaa nämä sitten johonkin päivämäärään mennessä. Ja tällä lailla sitten me mentiin tämmöisellä paperilla niin kuin tapaa niitä ihmisiä. Se oli muistaakseni Matso niiden sukunimi. Koskaan oltu niiden kanssa missään tekemisissä, ei tunnettu salolaisia. Käytiin, että saadaanko tulla kahville ja istuttiin siellä muutama tunti ja lähdettiin veke, niin meillä oli nimi paperissa. Se on tuossa ja siitä se lähti. Millaisia, eli ilmeisesti se oli silleen, että saitte sen yhden osakkeen rekisteröityä, niin se oli niin kuin ketsuppipullon korkki auki ja sitten, että te saatte niin kuin levittäytyä. Niin sitten oli mahdollista ottaa lisää, koska sulta ei voinut lunastaa niitä. Niin, kyllä. Kuinka isoista summista puhuttiin ja kuinka isoista omistuksista puhuttiin? No siis me saatiin sillä, muistaakseni se eka setti oli niin iso, että me päästiin lähelle 30%. Niin kuin sillä sopimuksella. Kun siis eka sijoitus oli se yksi lahjaosake, ja sitten me saatiin, ja mä muistan niitä määriä, niin saataan lähelle 30, 25, 30 välissä. Ja sitten kun se sana alkoi kulkea, niin sitten meille tuli yhteydenotto, ja me saatiin, mutta sitten nämä osuuskauppaväki, nehän tuli ihan hulluksi. Siellä oli sitten sanomalehden etusivulla ja semmoinen, itse asiassa meidän naapuri isäntä, niin kuin, joka oli hallituksen puheenjohtaja, niin se oli sellainen semmoinen niin kuin tumma puku päällä, että olemme joutuneet hyökkäyksen kohteeksi. Se oli ihan mahdoton mellakkaa. Ja sitten, no sitten me kerättiin ja saatiin niitä, mutta sitten me ei päästy siihen kolmanneksi, jota me tähdättiin. Että sitten se jäi semmoiseen pattitilanteen, että meillä oli niinku näitä sopimuksia, mutta sitten ei niinku tarpeeksi, että me päästäisiin niinku sen kanssa eteenpäin. Sitten meillä ei ollut pennikään rahaa. Ja sitten tuli vaan se tilanne, että nyt meidän pitää miettiä, että olisiko joku kiinnostunut ostaa tämän potin.
Ja siinä oli sitten jänniä juttuja, kun sitten tämä vastapuoli teki sellaista, että kun ne tiesi, että mä oon pankissa töissä, niin sitten ne otti sinne pankkiin yhteyttä ja Postipankin silloinen pääjohtaja oli sieltä Saloseudun Perniöstä, niin ne otti siihen, kaikki joku tunsi sen, ne otti sinne, se soitti mun esimiehelle. Mun esimies kutsui mut paikalle ja sanoi, että Kari, nyt on viimeinen kerta, kun työajalla lähdet pankkia ostaa. Se on niin kuin, se anti olla näin. Mä sanoin, että mä oon virkavapaalla. niin siinä oli semmoisia kaikenlaisia painostuksia. Se soitti ja tarjosi rahaa ja vaikka mitä. Mutta sitten me päädyttiin siihen, että me kokeiltiin mennä sitten tapaa Turun Sanomien näitä Ketosten veljeksi. Niitäkään koskaan tunnettu. Siis me oltiin silloin Broinin kanssa, mä olin 25 ja se oli 23. Olette niin kuin about meidän ikäisiä. Joo, niin mentiin sinne, kato sitten käveltiin sitten Ketosten veljestä niiden toimistoon. Mennään sinne, istutaan pöydän vieressä. Sitten me sovittiin, että okei, ruvetaan käymään tästä potista kauppaa, mutta me kerrotaan paljonko meillä on niitä ikään kuin sen option alla niitä osakkeita, mutta me ei kerrota mihin hintaan me on sitouduttu. Tai mitä me on luvattu maksaa niistä. Millaisia summia noi oli? Millaisia summia tuossa pyörii? Joo, mä kerron. Niin kato, se oli sellainen, että me sovittiin, että me sovitaan Ketosten kanssa, niin kuin, että mikä on se potin arvo. Sitten me vähennetään siitä se hinta, mitä me on sovittu, että maksetaan niille ulkopuolisille. Eli niiden osakkeiden ostohinta, ja me saadaan se, niin kuin, se väli on ikään kuin meille kuuluva. Myyntikatetta, olitte niin kuin välittäjiä. Joo, no myyntikate. Niin sitten se oli, tiedätkö, voin sanoa, että se oli makea, kato, kun siinä tuntikausia veivattiin sitä. Ja kun ensimmäisen kerran mentiin niin kuin se meidän hankintahinnan yli, niin silloin tuntui, niin kuin, mä oon 6 tonnia kuussa juristi, ja sitten yhtäkkiä niin se meni niin kuin 500 000 sen yli se hankintahinnan. Sitten sitä jatkettiin niin kauan, että sitten niin me myytiin ne niin kuin sellainen, että me sovittiin, että se potiarvo on 40 miljoonaa. 40 miljoonaa? Joo, markkaa. Mitä se on niin kuin about olisi euroissa nykyään? No mun mielestä se on vaikea, koska sitä ei voi suoraan jakaa esimerkiksi 6, että se olisi niin kuin, vaan se, en mä tiedä. Mä voisin kuvitella, että se voisi olla niin kuin lähelle, niin kuin ei se nyt euroa vastaan, mutta siis se on se aika paljon. Niin, että se ostovoima on niin kuin verrattavissa. Niin kuin, joo. Joo. Mutta oleellista on varmaan, että paljon teille jäi siis käteen siitä välistä. No sitten se olikin hyvä, kato, kun niitä Ketosiakin kiinnosti tosi paljon. Sitten paljon se meidän hankintahinta, niin sitten kun oltiin sovittu, että okei, se on 40 miljoonaa. No sitten kysyi, no paljon te olette luonut maksaa. Niin me oltiin luvattu maksaa 30. Me saatiin 10 miljoonaa siitä. Oho. Mutta siis ootapas, miten teillä oli siis munaa 25- ja 23-vuotiaana lupautuu maksaa 30 miljoonaa markkaa jostain niin kuin random sanomafirmasta? Siis se oli okei, se oli niin kuin mä olin itse analysoinut paljon se arvoon. Ja sitten me oltiin laskettu sitten, en mä niitä muista niitä lukuja sitten nyt enää, mutta se, että se oli kuitenkin se, ja siinä kaikki, että meillä oli oikeus ostaa. Niillä ei ollut oikeutta myydä. Se oli yksipuolinen optio, eli se oli tavallaan, että meillä oli vain osto-oikeus niihin osakkeisiin määräajan. No sitten oli vielä niin, että siinä vaiheessa, kun me Ketosten kanssa sovittiin, niin se oli jo erääntynyt. Eli periaatteessa se oli mennyt nollaksi, mutta koska nämä ihmiset, jotka oli niin kuin luvannut myydä niitä osakkeita meille tohon hintaan, niin nehän oli joutunut niin kuin ihan niin kuin semmoisen niin kuin paskamyrskyn keskelle siellä, että miten ne on voinut tehdä meidän kanssa tämmöisen sopimuksen. Niin ne suostui kuitenkin myymään sen, vaikka se oli erääntynyt niin sillä hintaa. Mikä tämän option hinta oli? Jouduitteko te maksaa jotain? Eli te saitte niin kuin ilmaisen option? Kyllä. Tuo on aika poikkeuksellista, koska tämä on mun keksimä. Aika hyvä instrumentti. Niin te vaan lupasitte, että me ollaan niin hyviä myyjiä, me saadaan teille hyvät hinnat näistä, niin kukaan ei pyytänyt mitään. Me tuotiin se raha. Niin. Hei, minkälainen soppa tästä jälkeen syntyi, vai syntyikö enää tässä siinä oli, kato sellaista, kun me tehtiin se kauppa, niin sitten me ei kerrottu sitä mihinkään suuntaan. Eli niin kuin teeskenneltiin vielä, että ne on ikään kuin meillä. Ja sitten me saatiin toimeksianto sitten Ketosilta, että nyt meidän pitää kerätä niin, että me saadaan määräysvaltaisia, että päästään sinne hallitukseen. Ja sitten, no nyt meillä oli rahaa. Eli itse asiassa me mentiin sitten Ketosten puolesta yhteen pankkiin ja sitten sovittiin kaikki rahoitusjutut siellä. Ja että siellä oli niinku, että kun soitti vaan, niin ne lähetti fyrkkaa sitten, että ostetaan ne loputkin. Ja sitten me ruvettiin
käymään vaan kauppaa. Tule tänne, aina tulee rahaa. Ja sitten sehän on helppo tuommoisessa tilanteessa, että kun sä lyöt rahaa kouraan, niin kun ne laputri liikkuu, kun ne on niin kuin täysin epälikvidejä muuten. Niin sitten oli niin kuin semmoinen viimeinen vaihe, että siellä oli semmoinen Uskela opintorahastosäätiö, jolla oli niin kuin ratkaiseva ääni. Että silloin oli niin paljon osakkeita, että se yhdessä niin kuin niiden muiden ikään kuin meidän vastapuolen kanssa, niin niillä oli enemmistö. Toisaalta sitten, jos se tulisi meidän puolelle, meillä olisi enemmistö. Niin paikalliset kunnat, jotka oli isoja omistajia, niin muodosti tämmöisen, ne teki sopimuksesta keskenään, että ne on niin kuin yhdessä porukassa ja ne ei myy meille. Ja siinä oli tämä opintorahastosäätiö mukana. Ja sitten me kutsuttiin yhtiökokous koolle ja sitten esitettiin, että valitaan tämmöinen meidän hallitus. Ja ne laski sitä omaa porukkaansa sitten, että heillä on enemmistö. Ne niin kuin vähän nauraskeli meille, että ketäs onkin. Me tehtiin sellainen, että me esitettiin sinne sitten siihen hallitukseen oliko se Halikon kunnanjohtaja kanssa, niin että ne rupesivat vähän epäilemään, että onko Halikko luistanut porukasta vai ei. Ja sitten me voitettiin, koska me oltiin sovittu sen Uskela säätiön kanssa, että se äänestää meidän kanssa. Me lunastettiin sitten niiden osakkeet ja sitten se oli niinku ihan hirmuinen juttu sitten. Että Miksi te halusitte lunastaa lisää osakkeita? Miksi Turun Sanomat halusi, me sovittiin niiden kanssa, että me hommataan sen niinku enemmistö siitä. Okei. Että kun meillä oli vain niinku about 1/3 silloin, mitä me myytiin. Miltä tuntuu reilu 20-vuotiaana nuorena kundina, niin yhtäkkiä tavallisessa palkkatöissä ja sitten yhtäkkiä saat niinku 10 miljoonaa markkaa voittoa jostain tämmöisestä ihme niinku projektista? Ihan älyttömän. Siis niinku, kato, mä muistan sellaisen jutun siitä, kun mä ollut itse vähän sellainen, että mä en ole mikään semmoinen niinku rahan käyttäjä. Niin kun me tultiin sieltä Ketosten konttorista veke, sä oot niinku pää ihan sekaisin, että haloo. Ja sitten, että hetkinen, miten me mennään himaan tästä näin niinku sinne Saloon? Mennään taksilla. Sitten, miten, sehän maksaa vaikka mitä. Se maksaa monta satasta. Niin tiedätkö, ajatus, että sä voi mennä taksilla, että just tienannut sen tommosen rahan, niin, siinä ei sulla semmoista niinku tajuu siinä. Mutta miten, ettekö te elänyt aika high lifea tuolloin, tai ainakin lehtijuttujen mukaan päädyitte elämään? No ei tossa kohtaa kyllä, ei mitenkään. Eli me tullaan siihen vasta myöhemmin. Joo, se tulee joo. Tää on niinku tavallaan ihan semmoinen niinku, Tämä oli ehkä semmoinen niinku alku, jos mä sitten rupesin mun broidikas sitten niinku yhdessä. Mutta mä menin mun mielestä, niinku sit töihin vielä sinne vähäksi aikaa sinne asiakasrahoitukseen. Niin, ja menikin, koska mä muistan, kun siinä oli sellainen juttu, että mä muistan, että mä kysyin mun pomolta, että siis mun omat rahat, mitä ne oli mun tilillä. Niin. Kun en mä ostanut asuntoa eikä mitään muuta. Niin menikö se silleen, että sulla oli 5 miljoonaa ja sun veljellä Ei, kun meillä oli sellaiset pikkuosakkaat siinä mukana, että me ei saatu ihan sitä, okay. Olisiko me saatu 3,5 miehen tai jotain. Silti ihan ok. No, ja sitten siinä oli kaikkein hauskin oli se, että silloin oli semmoinen verolainsäädäntö, että jos sä oot saanut osakkeet lahjana, niin kun me saatiin ne agrotuotteosakkeet lahjana, niin se myyntivuotti oli verovapaa. Siis koko sit paskasta vai? Joo. Se meni verottajalle, sitten rupesi kiukuttelemaan siinä ja sitten se käytiin korkeata hallinto-oikeutta myötä ja se äänestettiin 3-2, me voitettiin. Okei. Miten sitä voitiin soveltaa siis sitä, kun se yksi osake oli lahja? Mutta se oli lahjattu, mutta siinä oli kato sellainen, koska me oltiin saatu meidän isältä lahjaksen agrotuotteen osakekanta. Ja kun me myytiin se agrotuotteen osakekanta sitten Turun Sanomille, niin sitten ei tullut veroa ollenkaan. Okei. Oikein. Miten mä luin jotain siis vanhoja arkistoituja lehtiartikkeleita myös tähän keissiin liittyen. Joo. Mun mielestä Helsingin Sanomat luonnehti, ne käyttää tätä sanaa, Salon seudun valtaaminen. Et mä en muista, oliko se törkeä vai röyhkeä vai häikäilemätön se teko. Niin mikä sitten teki niinku röyhkeen? No se on Hesarin määritelmä. Mutta tässä mä niinku kerroin, että siis, no se on varmaan semmoinen, että eihän niinku, siinä käytettiin sitä, että niinku siinä oli rakennettu esteeksi se yhtiöjärjestys, että sinne ei pääsisi osakkeaksi. Eli siellä on niinku isot muurit tehty sillä lailla, että tavallaan sillä osakkeella ei voitaisi markkinaehtoisesti tehdä kauppaa. Ja siellä on joku sen miettinyt. No nyt sitten, kun mä löysin siitä muurista sen halkeaman ja onnistuttiin pääsemään siihen sisälle. No onko se sitten
häikäilemätöntä törkeä. Mun mielestä se on vaan niin kuin järjenkäyttö. Että se on niin kuin vaan sellainen, mitä ehkä nykypäivänä ajatellaan, että olipas fiksusti toimittu. Ja sitten toisaalta se, että ei ole penniikään rahaa ja lähtee tollaiseen, ja sitten lopputulos on se, että Saloseudulle tulee 100 miljoonaa rahaa. Ne ei sekään ole varmaan kauhean huono asia niin kuin sille niin kuin seutukunnalle, kun ei se lehti mihinkään sieltä lähde.